Joo, se on torstai-aamu jo. Eli monessa päivä tänään, 20. päivä. Hemmetin tupsu, mulla on törryttää tuossa. Ihan sama. Torstai-aamu, 20. päivä 9. Silmäpussit eivät pienenee. Joo. Mä oon nyt tosta tiistain mulla meni vähän hurlum heijaa. Me saavuttiin tosiaan joskus yhden aikaa yöllä maanantai himaa. Tai itse asiassa niinku tiistain puolella, ja sitten mun piti olla jo tuolla Yleisradion Yle Puheen vai Yle Ykkösen. Anyway, Sari Valton haastattelussa 9:30 aamulla ja Timo Rissasen kanssa. Se haastattelu on tällä hetkellä Yle Areenassa nyt sitten seuraavan melkein vuoden, ja sieltä voi käydä kuuntelemaan sitä. Ja pikamuoti vai ekomuoti, kun se oli se otsake. Joka tapauksessa niin tiistai meni silleen vähän zompatessa sitten, ettei paljon tullut levätty eikä paljon kerinyt oikein muuta kuin jotenkin semisti prosessoida koko Lontoon reissua. Eilen mä yritin tehdä postauksen, mä tein itse asiassa sen englanniksi. Mutta sit mä eilen kattelin sitä matskua, mitä oli 13 minuuttia siis, mikä on ihan vähän liian pitkä, ehkä tommoseen niinku videon pätkään. Ja se oli niin täynnä raivoa ja semmoista turhaannusta, että mä totesin, että mä voin niinku postaa sitä, että siinä oli. Mä ensinnäkin jostain syystä päädyin tekemään sen englannin kielellä. Ja sit mä vaan totesin, kun mä katsoin sen, että tässä on liian iso riski, että jos mä postaan tänne, että tästä tulee niinku siis paskaa niskaa. Totuuden mukana ja rehellinen saa olla, mutta ei voi niinku vaan holtittomasti syytää turhaannusta ja ahdistusta suusta. No mun naamasta ehkä näkee, mitkä fiilikset on. Tavallaan mulla on ihan tosi hyvät fiilikset sinänsä niin kuin itsessäni, mikä on niin kuin kummallista. Mutta täytyy sanoa, että tuosta keikasta ei kyllä nyt jäänyt kauhean hyvä maku, että valitettavasti jouduin tekemään, en käytä sitä virallista termiä tässä, koska mä en halua, että kukaan Suomen ulkopuolinen tai suomea puhumaton ihminen ymmärtää, mitä mä puhun tässä videolla, ihan turvallisuus ja niin kuin riskin pienennys syistä, mutta et jouduin tekemään valituksen tuosta keikasta tonne. Ja siinä oli siis, että jos sopimuksessa on tietty määrä pykäliä tai kohtia, mitä sopimuksella niin kuin kummatkin osapuolet hyväksyy ja lupautuu, tai niin kuin sitoutuu sopimuksella, niin jos 15 kohdasta 3 vähäpätöstä turhanpäiväistä asiaa toteutuu ja loput 12 joko toteutuu täysin eri tavalla kuin mitä on sovittu, tai lähestulkoon ei ollenkaan, tai sitten ei ollenkaan, niin ei siinä oikein voi muuta kuin tehdä niin kuin regliksen siitä. Ja rekliksen pistin neille menemään myös. Mä oikeasti toivoisin, että jonain päivänä niin kun ihmiset rohkaistuisi ja tämä ala muuttuisi. Tai tämä mentaliteetti alalla muuttuisi siksi, että ei pidetä yllä kulisseja, jotka ei ole paikkaansa pitäviä. Että lähestulkoon kaikki noi tahot, ketä mä nyt on niin kun vilkuillut, jota oli mukana tuolla Lontoossa, niin on nyt jälkikäteen, kun on postannut kuvia sieltä tapahtumasta, mitä mä en ole siis tehnyt yhtään. Että noin jatkossakin, niin mulla on semmoinen tyyli, että jos joku ei mene nappia ja mulla jää kökönmaku suuhun, niin sit sitä näkyy ehkä vähän pidemmällä viiveellä, jos ollenkaan niin kuin mun fiidissä. Mä en halua niin kuin laittaa memin fiidiin semmosia asioita vaan sen takia, että ne näyttää makealta. Suurin osa on postannut sitä niin kuin hashtagillä London Fashion Week.
Ja joo, toi oli niinku joku sivutapahtuma London Fashion Week, mutta toi ei ole London Fashion Week. Ei ollut Fashion Week tuo tapahtuma. Se ei ollut edes se, minä mulle se myytiin. Se oli toisen hyvin pienen osakeyhtiömuotoisen firman tuottama vuotuinen tapahtuma. Hyvin suljetulle yleisölle, ei ollut julkinen tapahtuma. Tai no, oli se semi-julkinen, mutta se niin kuin tunnelma siellä oli kyllä semmoinen niin kuin hyvin sisäänpäin lämpiävä ja itsellään onanoiva. Että niin kuin semmoinen joukko suunnittelijoita, jotka, mä sanon todella rumasti tän nyt, mutta ihan oikeasti, vetää käteen sillä, että ne on iskenyt rahat pöytään ja ne pääsee keulimaan siellä ja egoilemaan, että kun he on nyt suunnittelijat, kun he on nyt täällä. Ja sitten kun mä oon niin kauan tehnyt näitä juttuja, ja vaikka mä en ole ikinä tuolla niin sanotussa ydinskenessä ja fashion-piireissä ollutkaan, niin mä oon silti nähnyt niin paljon, että ei mulla niinku, että jos et vaikka raha kuinka kävelis, niin kyllä se paska silti haisee. Et niin se vaan menee. Ja silloin kun mun nenään haiskahtaa kaakeli, niin mä en kyllä pysty niinku vaan feikkaamaan, että on ihan helvetin upeeta. Et jos tuotannossa sakkaa niinku monet osat ja silleen. Ja mä oon tosi niinku tietyllä tavalla surullinen myös tosi useiden muiden suunnittelijoiden puolesta, koska tää on niinku se normi. Et sä oot aika pitkälti ensinnäkin maksumiehenä, aina. Näkyvyys ja tavallaan julkisuus, eli se semmonen eksploitaatio, jonka avulla niin kun sun tunnettavuus lisääntyy noissa piireissä, niin aika harvoin on oikeesti tekemisissä sen kanssa, että sä oot lahjakas. Sillä on enemmän tekemistä sen kanssa, että sä tunnet oikeita tyyppejä ja että sulla on joko itselläs rahaa, jota sä oot pumpannut siihen brändin pyörittämiseen muusta kanavasta kuin siitä brändin myynnistä tai niiden tuotteiden myynnistä, tai että sulla on pääomasijoittajia tai jotain sugar daddyja, tälle rumasti sanottuna. Siis no, sanotaan mieluummin kivasti niin kuin mesenaatteja, jotka uskoo sun toimintaan ja on valmiit filantrooppisesti syytämään sulle rahaa. Itse asiassa varmaan paras tarjous, ja siis noita tarjouksia tippuu silleen, niin kuin vähintään yksi viikossa, jos ei kaksi. Niitä on ympäri maapallon niin kuin koko ajan tollasia, ties mitä, fashion sitä viikkiä, fashion ja design viikkiä ja community fashion viikkiä ja fashion on water, fashion on mountain. Et hulluimmat tarjoukset, mitä mulla on tässä tullut, niin oli tää, mä en nyt muista sen organisaation nimeä, eikä silloin niinkään väliä just, että nimetä nyt mitään tahoja tässä, mutta tarjous, että jos mä olisin maksanut 15 tonnia plus kulut ja siis niin kuin pelkkä osallistumismaksu oli 15 tonnia, niin mä olisin saanut Mount Fujille näytöksen Japaniin jonkun pariisilaisen organisaation kautta, mikä perustuu sille, että siellä on yksi tämmöinen hotsis niin kuin malli, joka on koko ajan kaikissa lehdissä sun muissa, eli sillä on neimiä ja feimiä. Niin sitten ne on keksinyt tämmöisen konseptin sen ympärille, että sen johtamana tuotetaan tällaisia eksklusiivisia näytöksiä hyvin tällaisissa erityislaatuisissa kohteissa. Mutta se, että sä maksat, olikohan siinä 10 luukkia. Eli se tarkoittaa siis ihan maksimissaan 10 minuutin näytöstä. No okei, ehkä niinku oikein hemmetin pitkällä kätillä ja venytetyllä kävelymeiningillä, niin maks 15 minuuttia. Eli sä maksat niinku tonnin minuutista. Toki siellä on siis paljon rakenteita ja tekniikkaa ja henkilöstöä ja kaikkea, mitkä siellä maksaa. Ei siinä mitään, mutta silti tavallaan se,
se ei ole se niin kuin pointti, ei ole se, että sisällötuotannon ja tuotannon pitää maksaa. Se on ihan, tekijöille pitää maksaa, mä en sitä tarkoita, mutta se, että toi tapa, jolla, että mitä enemmän sä näyt, mitä enemmän sä keulit, niin se on taas sille menestymiselle, eikä niinkään se, että mitä sä teet. Tai niin musta tuntuu tällä hetkellä. Sori. Pakko sylkästä edelleenkin. Tulee limaa koko ajan keuhkoista. Joo. No mutta tää on nyt jo 10 minsaa yli tää video, niin ehkä mä katkaisen ja otan toisen pätkän. Tehdään nyt sit vaikka tällainen kaksosainen posti, kun aihe selkeästi niin kuin innostaa keskustelemaan. Jatketaan hetken päästä.